Raimolle oikeus antaa tästä hienosta suorituksesta, jos se kerran ensimmäistä kertaa tapaaminen söi reilta tossu. Ja nämä on Höyry nimellä koneerattu. Koko koosta ei ollut ihan varma, ja 4/3 toivotaan, että katsos minkälaiset mun omat höyryt on, joo, kun ne on käytetyt. Ne on käytetty vanhat, eli nyt sait ihan uudet. Ja kokeilepas niitä vastuja. Suomi reinut, Suomi Lokolla varustettu. Miten käy? Aivan passelit. Olipas hyvä lestimestari, joka teki, tiesi heti, että 43,5. Ja näin sai höyry omalla nimikirjoituksella niissä lökköjä höyry. Näitä ei hylätä. Niitä ei hylätä, ja ne on Suomi Leijona Reinot, ja jossa lukee vielä höyry, ne on ainutlaatuiset. Kyllä. Näitä ei Suomesta muualla löydy kuin höyry Häyrisen jalassa. Seuraavaksi annetaan myös...